Moi kaikki! Tällä kanavalla näytän erilaisia kampaustutoriaaleja. Ennen kuin aloitetaan, olisi tosi kiva, jos kävisit tilaa mun kanavan ja tykkäät tästä videosta. Kiitos! Tervetuloa ja toivottavasti tykkäät siitä, mitä näet. Moi! Tällä videolla mä näytän, miten saat tehtyä ponnariin itsellesi karuselliletin. Ensimmäisenä ota pieni osio hiusta ponnarista ja jaa se kolmeen osaan. Ja sitten mä alan letittämään niin kuin hollantilaista lettiä, eli tuodaan hiusosio sivulta aina keskimmäisen ali. Ainut ero hollantilaisiin on se, että hiuksia lisätään tähän lettiin vaan tuolta ponnarin puoleiselta sivulta, eli tässä kohtaa se on vasen puoli. Eli vie vasen osio alakautta keskelle ja sit lisää vähän hiuksia siihen osioon, jonka just veit keskimmäiseksi. Oikea osio keskelle ja sit taas vasen osio keskelle, lisää vähän hiuksia. Oikea alakautta keskelle, vasen alakautta keskelle ja lisää vähän hiuksia siihen keskimmäiseen osioon. Oikea alakautta keskelle, vasen alakautta keskelle ja lisää hiuksia keskimmäiseen osioon. Ja sitten vaan jatkat letittämistä tällä tavalla, kunnes letti yltää suunnilleen ponnarin taakse. Sitten kun sun letti on tarpeeksi pitkä, niin letitä muutama osio lettiä ilman, että lisäät hiuksia. Se helpottaa seuraavan vaiheen tekemistä, koska sun täytyy vaihtaa otetta näin. Niin jos sä joudut päästää vaikka letistä kokonaan irti, niin se ei haittaa ollenkaan, koska se saakin vähän puukkaantua. Seuraavaksi eti siitä letistä kohta, jossa sä viimeisen kerran lisäsit, ja jatka siitä taas, lisäten hiuksia letin vasemmalle puolelle. Vasen alakautta keskelle, lisää. Oikea alakautta keskelle, vasen alakautta keskelle, lisää hiuksia. Oikea alakautta keskelle, vasen alakautta keskelle, lisää hiuksia. Ja taas jatka letittämistä niin kauan, kunnes sun letti ylttää taas ponnarin takaosaan. Ja letityksen aikana kannattaa aina välillä mitata, että mihin asti se letti suunnilleen ylttää. Koska helposti jos letittää muutama osio liikaa tai liian vähän, niin sit se letti muuttuu ihan erinäköiseksi kuin aiemmin. Sitten taas, kun letillä on tarpeeksi mittaa, niin letitän muutama osio ekstraa, jotta se käännös on helpompi tehdä, ja sitten kiepauta letti taas ponnarin ympäri. Sen jälkeen jatka letittämistä taas ihan niin kuin ennenkin, eli tuo hiuksia sivulta alakautta keskelle ja lisää hiuksia letin vasemmalta puolelta. Jatka letittämistä taas niin kauan, kunnes se letti ylettää suunnilleen ponnari taakse. Sen jälkeen kiepauta letti ponnari ympäri ja jatka taas letittämistä. Ja toista näitä vaiheita niin kauan, kunnes sä saat letitettyä kaikki sun hiukset lopulta tohon pikkuseen lettiin, joka kiertää tota ponnaria. Ja lopuksi sido letti kiinni pienellä kumilenksulla. Ja tältä se letti näyttää sit valmiina. Kiitos, että katsoit tämän videon.